Vuonna 2013 Weberillä oli visio täydellisten brikettien valmistamisesta. Ei mikään helppo tehtävä. Tuotekehitystiimiltä kului lukemattomia tunteja juuri oikeiden valmistusaineiden löytämiseen ja niiden yhdistämiseen sopivassa suhteessa. Hiiltynyt puu, tärkkelys ja vesi. Luonnon omat raaka-aineet sekoitettiin keskenään ja puristettiin prosessissa rakenteeltaan optimaalisiksi. Ei liian koviksi, eikä liian pehmeiksi, vaan juuri sopiviksi. Optimaalinen kuivatusaika ja lämpötila takaavat sen, ettei briketeistä tule liian kosteita tai liian kuivia. Weberin Grill Academy-kurssikeskusten grillimestarit testasivat briketit perusteellisesti moneen kertaan. Vähitellen palapeli saatiin kokoon pala palalta. Weber oli kehittänyt täydelliset briketit, jotka vastaavat eri puolilla Eurooppaa asuvien innokkaiden grillaajien korkeimpia odotuksia. Weber briketit. Lue koko tarina Weberin Grill On 2016 -lehdestä.